Oikein hyvää iltaa kaikille. Minä siis taikuri Eetu Lampi ja minä tuli näyttää teille taikatemppuja. Ja kaikki teistä haluaa nähdä taikatemppuja, vai mitä? Joo. Joo. Hei, vai mitä? Voi lähteä tästä ääntä. Mutta tätä hienoa, ellei sitä heittele vaikka selän takaa kiinni. Otetaan tosta kiinni, vielä takaisin ja vielä. Tilanne on ihan hallinnassa, ei mitään pelkoa. Jolla on mukana täällä moottorisaha! Kiitos! Onko pullo pussissa tällä hetkellä? Kyllä. Kyllä. Ei joo. Tehdään näin, niin nyt on. Annetaan silti avustalle isot aplodit. Tässä kutki molemmilla pullo oikein päin. Sitten vielä lasken kolme, lyön tosi kovaa. Reijon sormi tippuu tähän lattialle. Joku voi vissiin koteista muistaa siitä. Ei, jännittää. Minun ainakin jännittää. Terve Antti. Antti, voit lopettaa oman shown siinä. Antti, tykkäätkö korttitempuista? No hyvä, tehdään narutemppu. Olin varautunut. Ja voit käyttää narun tavallaan, siinä on kaksi päälle. Matti, kumaa! Okay. Matti saa tämän solmupätkän muistuks, ole hyvä. Kiitos. Kiitos avusta. Annetaan Matille vielä isot aplodit. Kiitos. Palloja pois. Tiedättekö mitä Timi ajattelen siitä? Timi on kauhistunut. Vai se menee suuhun? Oho, puhu. Kukarkeikkoja voltteja sitten.